Mikkelissähän oli noina aikoina pyhälle suurmarttyyri Georgios voittajalle pyhitetty varuskuntakirkko, joka valmistui ja otettiin käyttöön vuonna 1908. Viimeisten venäläisten joukkojen poistuttua Mikkelistä joulukuussa 1917. Tästä lähtien varuskuntakirkko oli lähes käyttämättömänä sen purkamiseen saakka vuoteen 1958. Varuskuntakirkolla, kansansuussa Ryssän kirkolla, on oma vahva historiansa Mikkelissä ja Mikkelin historiassa. Toimitettiinko tässä kirkossa koskaan seurakunnan Jumalan palveluksia tai muita, oliko muita tilaisuuksia? Millaisia muistoja teillä liittyy tähän Georgios-voittajan kirkkoon? Hyvin vähän muistoja, koska siitä kirkosta nyt ei paljon puhuttu. Se oli siellä mäellä oleva kirkko ja siellähän ei voitu pitää palveluksia syystä siitä, että se oli niin kuin sotilaskäytössä. Aikanaan Kalevi Salovaara, majuri mahdollisesti, niin kertoi siitä, että se oli hyvin monessa eri käytössä silloin varuskunnan aikana. Mutta sitten kun kirkko meni hyvin huonoon kuntoon ja se piti purkaa, niin siinä vaiheessa mä muistelin, että isäni piti jonkinlaisen tämmöisen loppupalveluksen kirkon ulkopuolella. En muista, että hän olisi käynyt siellä sisäpuolella pitämässä palveluksia, mutta ei siis seurakuntalaisia. Joo. Miten näkyykö tuohon aikaan sitten jonkinlaisia asenteita siirtolaisina Venäjältä muuttaneita kohtaan? Evakkoja tietysti karsastettiin täällä alkuunsa, mutta kuitenkin me sopeuduimme tähän savolaismiljööseen ja en muista, että minua olisi millään tavalla nimitelty. Päinvastoin kouluajoilta minulla on erinomaisen hyvät muistot. Opettajani Olga Kaihlanen suhtautui meihin evakkoihin hyvin ystävällisesti. Samaten toimin partiossa Mikkelin leirityttöissä ja siellä oli lippukunnan johtajana Viipurista tänne muuttanut lippukunnan johtaja, joka suhtautui hyvin ymmärtäväisesti, koska hän oli jo tottunut omassa lapsuudessaan monenlaisiin ihmisiin Viipurissa. Joo. Sitten pikkuhiljaa alettiin suunnitella seurakunnassa oman kirkon rakentamista. Ja jotenkin on tullut semmoinen mielikuva, että se tontin ostaminenkaan ja hankkiminen ei ollut kovin yksinkertainen asia. No näin minäkin muistelen, että se ei ollut ihan helppo, koska kaupungin piti se niin kuin osoittaa seurakunnalle ja siinä oli varmasti monenlaisia vaihtoehtoja, kunnes sitten löytyi tämä kallio, jonka kaupunki antoi seurakunnan kirkon rakentamiseen. Sitten lokakuun 8. päivänä 1956 aloitettiin vihdoin Mikkelin ortodoksisen kirkon ja virastotalon rakennustyöt. Kirkon peruskiven vihkimisen toimitti isänne rovasti Gaurilov, kanttori Iltolan avustamana 20. päivä lokakuuta 1956. Tämä varmasti oli teille kaikille ilon ja juhlan päivä. No näin oli. Mä vielä korjaisin, että kysymys oli Johannes Iltolasta, koska näitä Iltoloita on hyvin paljon ja he ovat kaikki olleet kirkon palveluksessa. Joo, kyllä. Tämä sivuhuomautuksena. No se oli todella ilon päivä, mutta se oli myöskin seurakunnan esimiehelle hyvin raskasta aikaa, koska silloin jouduttiin pitämään paljon erilaisia kokouksia ja piti suunnitella monenlaista, vaikka tämä projekti olikin
valtiovallan projekti suurimmaksi osaksi. Joo. Isänne sai sitten rovastin arvon 17. päivä maaliskuuta 1953 ja täyttäessään 70 vuotta elokuussa 21. päivä 1963 hän sai arkkipiispa Paavalilta oikeuden kantaa niin sanottua palitsaa, eli piispojen käyttämää kuvevaatetta. Ja eläkkeelle hän jäi tammikuun alussa 67 ja isänne seuraajaksi tuli huhtikuussa pastori Olavi Jokio. Seurakunnan ensimmäisinä kanttoreina toimivat Johannes Iltola ensimmäiset 10 vuotta. Hänen jälkeensä kanttoriksi valittiin 23-vuotias kanttorikokelas Pauli Matveinen, joka toimi kanttorina lähes 6 vuotta. Ja hänen jälkeensä syyskuun alusta 1966 elokuun loppuun 1971 oli kanttorina Neuvostoliiton puolelle jääneen Konevitsan luostarin entinen johtaja Pauli Jouhki, munkki nimeltään Ikumeni Pietari. Millaisia muistoja teillä on heistä kanttoreina ja isänne työtovereina? No, Johannes Iltolahan oli meille hyvin tuttu, koska me olemme asuneet sekä Sortavalassa että Käkisalmessa naapureina. Ja heidän perhe oli meille hyvin läheinen. Sitten muista nyt, niin sanoisin, että Pauli Jouhki oli tutunomainen, mutta olin silloin juuri opiskelemassa niin, että nämä muut kanttorit eivät kovin tuttuja minulle olleet. Kuorot kuitenkin toimi seurakunnassa. Kyllä. Ja pidettiin kuoroharjoituksia ja ihmiset osallistuivat hyvin innokkaasti seurakunnan toimintaan kaiken kaikkiaan. Että se oli tämmöinen yhdistävä tekijä. Niin varmasti. Rikkautta tuona aikana. No niin, olemme käyneet muutamia asioita tästä historiasta läpitte ja teidän muistojanne. Kiitän teitä, Liina, mukavasta ja antoisesta keskustelu- ja muistelutuokiosta entisen Mikkelin ortodoksisen seurakunnan alkuvaiheista, oman kirkon ja niin sanotun virkatalon rakennusvaiheisiin saakka. Ylienkeli Mikaelin muistolle pyhitetyn kirkon juhlallisen vihkimisen hän sitten suoritti arkkipiispa Paavali, isänne ja lukuisan joukon papistoa avustamana 8. päivä kesäkuuta 1958. Entinen Mikkelin ortodoksinen seurakunta kuuluu nykyisin vuoden 2017 alusta alkaen perustettuun Saimaan ortodoksiseen seurakuntaan. Näin tilanteet ja olosuhteet muuttuvat, mutta muistot ja historia pysyvät edelleen. Kiitos teille, Liina. Kiitos myös Hannu Pyykkönen teknisestä toteutuksesta. Kiitos. Ilo oli minun puolellani.